Onko se hyvä, että... Oi vittu! Haittaako se sinua, kun herään siitä unesta? Vai onko se hyvä, että unessaankin juona kalja? Mulla oli vaimo ja kaikki. Mä juon kaljaa! Jos hänä tuntas siitä, että juon kaljan, niin onko se hyvä, että... Oi vittu! Jaaha, tämän näköinen särki tällä kertaa. Kai sinä tiedät, että kun poliisi sitä tarjoaa pilliä suun, niin siihen pitää puhaltaa, eikä imiä. Ohoho, sen verran haiseva henki Jantterilta. Kyllä tästä normasti sakko tulisi. Minä oon vaan niin helvetin mukava jätkä, että jätän tällä kertaa kirjan. A few moments later. Vittu. Kyllä yksi kyrväs syy. Joo, ja se teki sitten niin paljon kuin... Oho. Kuule, sen minä sanon, että tämä on kyllä... Jos joku on, niin tämä on kyllä paska homma. Ei ihan niin paska kuin tuo sun hommas, vaan onhan tää aika paska homma.
Jaha, kiitos käynnistä. Jumala! Haista vittu! Moikka! Tää sulle kuuluu. Vitu dorka! Voi vittu, se on juntti. Vitu mulkku. Jäätisikö me tähän hengäälle, kun me just otetaan aika kuva paikka? Se on vitu työtä, se ei oo mitään. Vittu kun meidän taajumme, kun vanhat haluaa astaa peräjäljellä, kun me kaverimme kaupungissa töissä, kohti. Se on vitu työtä, se ei oo mitään. Se on niinku yhä selvinpäin. Se on noin vitun tylsä, että se et oo mittää. Ei vittu, mikä olo! Perkele! Thank you.
ei tiedäkö vittu mitään. Nyt kävi niinku niin, että minun pienin päin. Ja minun vanhemmat on sitä mieltä, että siu ja minua meidän pitää vittu ostaa oikeesti tästä vastuu. Ei vittujen kevää! Eli on niinku raskana, jos et tajunnut. Tajusitko?